Olohuone. Kulmissa normaalia kylmempää, mikä on aivan normaalia, ei mitään pahempia lämpötilavaihteluita. Hormissa luonnollisesti kylmempää, koska sieltä tulee tuo sisäilma, raitis sisäilma. Katossa ihan hyvät lämpötilat, sieltäkään ei näytä pahemmin fuskaavan, vaikka ei ole edes tuo kattolämmitys päällä. Varsin hyvin eristetty mitä ilmeisimmin. Ikkunoissa ei näytä olevan pahempaa vetoa missään, ainakaan lämpötilojen perusteella. Tuo on pikkasen kylmempää, mutta ei sielläkään juurikaan mitään pahempaa. Joo, aivan normaalit, hyvältä näyttää. Toinen ikkuna. Joo, varsin hyvältä näyttää. Ei vaikuta olevan pahempia lämpötilaeroja missään. Uudessa talossa nyt yleensäkään hirveämpiä ole. Nurkka jonkun verran kylmempi. Selkeästikin. Täältä löytyy, okei. Luukku ullakolle. Täältä alkaa löytyä nyt jo huomattavasti kylmempiä kohtia, eli tuonne varmaankin sieltä tulee kyllä vetoa tuolta ullakolle menevästä luukusta, eli sieltä kannattaisi noita reunakohdat tuossa, koko tuo toinen sivu ja toinen pääty näyttää fuskaavan aika pahasti. Sinne suosittelen lisää eristystä tai kokonaan uutta luukkua. Muuten ei mitään pahempaa näyttäisi olevan missään. Katsotaanpas vielä nuo pistorasiat, mistä jostain syystä välillä joissakin paikoissa tulee ilmaa putkien kautta, mutta täällä näyttää varsin hyviltä nämä arvot. Pientä kylmää ja pikkasen kylmempää, mutta ei mitään epänormaalia.